Hei, tervetuloa tutustumaan Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen HUDOC-tietokantaan. Olen Sari Koski ja työskentelen eduskunnan kirjastossa. Ja ennen kuin lähdetään tutustumaan tähän aiheeseen, niin muutama tämmöinen käytännön asia tähän alkuun. Eli jos haluatte lähettää kysymyksiä tai kommentteja koulutuksen aikana, niin se onnistuu tuolla chat-kanavalla. Ja teillä pitää olla sitten Google-tili sitä varten, että se onnistuisi. Minulla on tässä ohessa tällainen PowerPoint-aineisto. Jos haluatte sitten tämän koulutuksen jälkeen saada sen aineiston itsellä, niin voitte laittaa sitten mulle sähköpostia sari.koski@eduskunta.fi. Ja tarkoituksena on myös sitten, että tämä tallenne tästä koulutuksesta on sitten siellä Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla saatavilla koulutuksen jälkeen. Jos haluatte antaa palautetta tästä koulutuksesta, niin voitte laittaa sitä suoraan minulle sari.koski@eduskunta.fi tai voitte sitten käyttää tuota Eduskunnan kirjaston etusivuilta löytyvää palautetta kirjastolle lomaketta. Ja näytän sen nyt vaikka tästä sitten aluksi. Eli kun tässä on tämä Eduskunnan kirjaston verkkosivu, niin mennään tänne alaosaan ja täällä sinisellä on sitten tällainen banneri ja täältä palautetta kirjastolle, niin tästä kun klikkaatte, niin voitte sitten valita tästä, että koulutus ja antaa sitten palautetta. No, ihan kaikkia kysymyksiä ei välttämättä tule mieleen tässä tämän koulutuksen aikana, että jos haluatte sitten palata tähän aiheeseen, niin voitte ilman muuta laittaa sitten vaikka tuohon kirjaston tietopalveluun sähköpostia, niin sitä kuitenkin maanantaista perjantaihin luetaan, niin joku sen kysymyksen sitten nappaa siitä ja voidaan sitten olla avuksi näissä kysymyksissä. Ja ensi viikosta mainostan jo meidän johtava tietoasiantuntija Erika Bergström kertoo ensi tiistaina sitten lainsäädäntöprosessin tiedonlähteistä. Sama aika kello 10–11. No, lähdetään kuitenkin liikkeelle ihan muutamista sellaisista perusfaktoista. Sanon muutaman sanan tuosta Euroopan neuvostosta, ihmisoikeussopimuksesta ja sitten ihmisoikeustuomioistuimesta ihan yleisellä tasolla. Mutta sitten mennään sinne HUDOC-tietokantaan ja lopussa sitten käydään muutamia tällaisia tiedonhakuun liittyviä vinkkejä lävitse. Osa niistä toki käydään jo ihan tässä koulutuksenkin aikana ja lopussa sanon sitten ihan pari sanaa näistä Eduskunnan kirjaston palveluista. Ihmisoikeustuomioistuin toimii Euroopan neuvoston yhteydessä ja Euroopan neuvosto on perustettu toisen maailmansodan jälkeen vuonna 1949. Suomi on sitten verrattain uusi jäsenmaa. Suomi on liittynyt vuonna 1989 ja tällä hetkellä siellä on yhteensä 47 eurooppalaista jäsenvaltiota. Euroopan neuvoston keskeisiä aihealueita on ihmisoikeudet, demokratia ja oikeusvaltioperiaatteet. Ja jos olette kiinnostuneita tästä Euroopan neuvoston ihmisoikeusjärjestelmästä, niin voin suositella ihmisoikeuskeskuksen sivuilta löytyvää Pasi Pölösen luentoa tästä aiheesta. Siinä on myös oma osionsa ihmisoikeustuomioistuimelle. No, tämä keskeinen sopimus, Euroopan ihmisoikeussopimus, josta käytetään myös lyhennettä EIS suomeksi, on vuodelta 50, eli 70-vuotisjuhlia on tässä päästy jo sopimuksen suhteen juhlimaan. Ja suomeksi sitten tämä virallinen nimi on yleissopimus ihmisoikeuksien ja perusvapauksien suojamiseksi. Suomessa se on tullut voimaan vuonna 90 ja tuossa on tuo sopimussarjan numerot 18-19-1990. Sopimukseen liittyy myös useita lisäpöytäkirjoja, että se on myös ihan hyvä tietää. No, sitten jos sanon muutaman sanan tästä ihmisoikeustuomioistuimesta yleisellä tasolla, niin toimii Strasbourgissa, Ranskassa. Se on perustettu vuonna 1959. Tuomioistuimen viralliset kielet on englanti ja ranska. Ja muilla kielillä olevat käännökset on sitten epävirallisia. Ja tuomioistuin valvoo sitten tätä ihmisoikeussopimuksen noudattamista jäsenvaltioissa. Kustakin jäsenmaasta valitaan yksi tuomari, mutta he ovat luonnollisesti riippumattomia omassa tehtävässään. Parhaillaan Suomesta on Pauliine Koskelo,
ja hänen edeltäjään ovat Päivi Hirvelä, Matti Pellonpää ja Raimo Pekkanen. Nämä tuomioistuimen tuomiot sitoo jäsenvaltioita. Tuomioistuin ei muuta tai kumoa kansallisen tuomioistuimen tai viranomaisen päätöstä, mutta tuomiossa voidaan sitten kehottaa valtiota muuttamaan lainsäädäntöään tai käytäntöjään tietyssä asiassa. Ja se, millä tavalla kytkös tähän Euroopan neuvostoon tulee, on, että yksi näistä Euroopan neuvoston toimielimistä, eli ministerikomitea, valvoo sitten näiden päätösten kansallista toimeenpanoa. Ja muutamalla sanalla tästä oikeusprosessista tuomioistuimessa. Eli jotta asia voitaisiin ottaa tutkittavaksi, niin siinä täytyy tiettyjä ehtoja sitten täyttyä. Esimerkiksi yksi keskeinen on se, että kansalliset oikeus- ja valitustiet on sitten käytetty ennen kuin voi tänne ihmisoikeustuomioistuimeen valittaa. Valituksen täytyy perustua ihmisoikeussopimukseen ja siinä on kärsitty merkittävää haittaa, joka ei ole ilmeisen perusteeton. Lisäksi tämä valitus on tehtävä sitten 6 kuukauden kuluessa tämän lopullisen kansallisen ratkaisun antopäivästä. Ja tuomioistuimen sivuilta löytyy esimerkiksi täällä niin kuin Practical Guide on Admissibility Criteria. Ne, jotka on sitten enemmän kiinnostuneita tästä näistä edellytyksistä, niin voi esimerkiksi tähän sitten tutustua. No, ihan tällaisena vaan visuaalisena elementtinä olen tähän nyt ottanut tämän yksinkertaistetun kaavion. Valituksen etenemisestä ei mennä siihen nyt yksityiskohtaisesti, mutta tästä näkee nyt sitten näitä joitakin toimijoita. Eli täällä kun tämä yksilövalitus tehdään, niin se voi mennä yhden tuomarin kokoonpanoon käsiteltäväksi. Ja yhden tuomarin kokoonpano voi sitten tehdä päätöksen, että asia jätetään tutkimatta. Sitten voi olla tällainen 3 tuomarista koostuva komitea, 7 tuomarista koostuva jaosto ja suurin kokoonpano on sitten tämä suuri jaosto, jossa on sitten 17 tuomaria. Mutta tämä nyt ihan tällaisena visuaalisena käsitelähtökohtana. No, jos sitten mennään siihen, että miten Suomi sitten on täällä tuomioistuimessa ollut esillä, niin viime vuoden loppuun mennessä tuomioita on annettu 192 yhteensä ja valituksia on ollut 5800. Ja katsoin tuossa noita lukuja, että jos halutaan verrata vaikka Ruotsiin ja Norjaan, jotka ovat perustajajäseniä, jotka ovat tulleet vuodesta 1949 jäsenenä, niin Ruotsin osalta tuomioita on 153 ja valituksia reilut 10 000, Norjan osalta tuomioita 57 ja valituksia noin 2000. Eli aika merkittävä ero on suhteessa siihen, että Suomi on tullut huomattavasti myöhemmin sitten tämän sopimuksen piiriin ja tuomioita on sitten 192. No, keskeisiä artikloja, mitkä on sitten koskeneet Suomea, ovat esimerkiksi artikla 6, oikeudenmukaiseen oikeudenkäyntiin. Ja sitten artiklan kohta 1, oikeudenkäynnin viivästyminen, että Suomi on saanut tuomioita siitä, että liian pitkään on kestäneet nämä oikeudenkäynnit. Artikla 8 koskee sitten oikeutta nauttia yksityis- ja perhe-elämän kunnioitusta ja artikla 10 sananvapautta, että nämä on muutamia sellaisia keskeisiä artikloja. Jos sitten haluaa tutustua näihin tilastoihin tarkemmin, niin tässä on linkki tällaiseen julkaisuun, missä on tilastoja sitten vuodesta 59 vuoteen 2020. No, tämä tällaisena johdatuksena tähän aiheeseen mennään Euroopan neuvoston kotisivun kautta, lähdetään lähestymään sitten tätä HUDOC-tietokantaa, eli koe.int on tämä Euroopan neuvoston kotisivu. Ja tästä yläbannerista nähdään, että siellä on ihmisoikeudet, demokratia ja oikeusvaltioperiaatteet. Ja tästä jos klikataan tätä Human Rights-kohtaa, niin täällä on esimerkiksi ihmisoikeustuomioistuin, ja sitten täältä löytyy esimerkiksi European Committee for the Prevention of Torture. Ja täällä Promoting Human Rights-kohdassa on esimerkiksi ihmisoikeusvaltuutettu, Commissioner for Human Rights,
ja sitten sosiaalisten oikeuksien osalta on Euroopan sosiaalinen peruskirja. Mutta katson vähän vielä tätä Euroopan neuvoston pääsivua. Tässä on tätä uutisaineistoa, sitten on tämä 70-vuotisasia esillä. Ja tässä on sitten näitä toimielimiä. Tässä on tämä ministerikomitea, parlamentaarinen yleiskokous ja täältä löytyy sitten tämä ihmisoikeustuomioistuin. Mutta mennään vielä hieman tästä sivulla. Täällä on tällainen kuin Treaty Office. Ja klikataan täältä, niin päästään näihin Euroopan neuvoston piirissä solmittuihin sopimuksiin. Ja täältä oikeasta reunasta löytyy tällainen kohta kuin Full List. Siellä voi myös etsiä aiheenmukaisesti, mutta tässä on nyt nämä Euroopan neuvoston piirissä solmitut sopimukset uusimmat ensin järjestyksessä. Ja menen tänne alaosaan, niin täältä löytyy Convention for the Protection of Human Rights and Fundamental Freedoms. Niin täällä on sitten näitä viitetietoja, täältä löytyy esimerkiksi näitä lisäpöytäkirjoja ja sitten ne, jotka on kiinnostuneita valmisteluaineistoista, niin tässä on tällainen Preparatory Works, mistä löytyy sitten PDF-muodossa näitä valmisteluasiakirjoja. Mutta palataan tuonne pääsivulle ja mennään nyt sitten tänne ihmisoikeustuomioistuimen sivulle. No, varsinkin jos ei ole kovin tottunut etsimään täältä HUDOC-tietokannasta aineistoja, niin Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on tuottanut useita tällaisia tietopaketteja, erilaista tietoaineistoa, mitä voi sitten hyödyntää ennen kuin lähtee niitä tiedonhakuja tekemään tai ylipäätään, jos haluaa syventää sitä tietämystään tuomioistuimen toiminnasta. Tässä pääsivulla on tällainen Quick Links-kohta, mistä pääsee viimeaikaisiin tuomioihin ja ratkaisuihin. Tässä on viimeaikaisia lehdistötiedotteita. Ja sitten täältä löytyy esimerkiksi tällainen kohta kuin Fact Sheets. Ja näitä tavallaan, sanotaanko, tietopaketteja löytyy sitten eri aihealueilta. Täällä on esimerkiksi, jos katsotaan tätä Criminal Field, niin täältä löytyy vaikka Trafficking in Human Beings. Niin tämä on päivitetty nyt tässä huhtikuussa, että aika uutta aineistoa. Ja täällä on sitten esimerkiksi Obligation on States to Protect the Victims of Trafficking, ja on näitä keskeisiä tapauksia ja niiden tiivistelmiä. Eli voi sitten lähteä tätä kautta tutustumaan siihen tiettyyn aihealueeseen. Näytän nyt vielä, että täällä on näitä eri aihepiirejä, esimerkiksi Freedom of Expression, Private Life, Right to a Fair Trial ja niin edelleen. Tilastoihin pääsee esimerkiksi täältä ja muitakin useita tiedonlähteitä täällä on. Mutta palaan nyt tähän tuomioistuimen kotisivulle. Ja täältä Country Profiles-kohdasta löytyy sitten kunkin maan kohdalta oma tiedostonsa. Jos katsotaan tätä Suomen tiedostoa, niin todetaan, että tämä Suomen tuomari, ja tästä pääsee hänen ansioluettelonsa. Sitten tässä on todettu, että esimerkiksi 2020 käsiteltiin 104 valitusta, joista sitten 103 ei sitten edennyt, ja viime vuoden aikana tuli sitten yksi tuomio, ja siinä oli vähintään yksi sitten ihmisoikeussopimuksen rikkomus todettu. Mutta täältä toisaalta sivulta löytyy sitten tällaisia huomionarvoisia tuomioita, ja tässä on ensin nämä suuren jaoston, eli sen 17 tuomarin kokoonpanossa tehtyjä ratkaisuja. Tässä on esimerkiksi Vilho Eskelinen and Others versus Finland, ja löytyy näitä muita. No sitten täällä jaoston puolella on sitten tämmöinen uudempi tuomio, Kotilainen and Others versus Finland, eli tämä koskee näitä Kauhajan koulusurmia, ja se on tuolla viime syksynä sitten tämä annettu. No, toinen asia, mikä on mahdollisesti tavoittanut julkisuudesta, on tällainen NA versus Finland. Eli siinähän oli kyse tällaisesta, että
turvapaikanhakija palautettiin Irakiin ja sitten hänet kerrottiin saaneen surmansa. Ja tässähän sitten vähän tapahtui sen jälkeen sitten uusia asioita, että kävi ilmi, että näin ei ollut käynyt. Ja tuossa kun jonkin verran jotain uutisaineistoa katsoin, niin ilmeisesti Suomi hakisi tähän nyt sitten tuomion purkua, mutta sen tarkempaa tietoa mulla ei siitä ole. Mutta todella tästä näkee sitten näitä keskeisiä tapauksia, mitä on vuosien aikana sitten ollut. Ja tässä näyttää nyt olevan uutisaineistoa ihan eiliseltä. Court has decided to give notice to the government of Russia on the application in the case of Navalny versus Russia. Ja täältä löytyy sitten suuren jaoston ja jaoston osalta tietoa. Ja täällä forthcoming judgments and decisions on sitten tietoa niistä tulevista tuomioista ja päätöksistä. No, näistä court-kohdasta löytyy yleistietoa tästä tuomioistuimesta. Ja case law-kohdasta voidaan katsoa tällaista, kun case law information note. Eli sitten jos haluaa seurata tätä tuomioistuimen ratkaisutoimintaa, niin sen lisäksi, että voi tehdä niitä hakuja siellä HUDOP-tietokannassa, niin voi sitten seurata tätä case law information note. Eli kun katsotaan täältä, niin nyt on uusin numero tuosta maaliskuulta. Ja täällä on sitten artikloittain näitä ratkaisuja. Tässä on nyt esimerkiksi artikla 1 on tällainen Ranskaan liittyvä tapaus. Eli tästä voi sitten vilkaisemmalla nähdä, että mitkä on, jos seuraa jotain tiettyä artiklaa, niin näkee sitten nopeasti, että mitkä on nyt, mitä on uusia tapauksia tähän liittyen. Ja sitten täältä löytyy myös indeksit, eli tällaiset hakemisto-osat, ja ne alkaa tuot vuodesta 1998, niin näitä voin sitten suositella. Ne, jotka on sitten tottunut käyttämään RSS-syötteitä, niin tästä esimerkiksi pääsee tällaiseen RSS-fiidikohtaan, että ne, jotka on niitä tottuneita käyttämään, niin voi sitten niitä hyödyntää. No, menen takaisin tähän case law analysis-kohtaan ja avaan täältä sitten case law guides, joita löytyy esimerkiksi teemalla immigration, mutta sitten täältä on sitten artikloittain, tässä on prohibition of slavery and forced labor, niin analysoitu sitten, tämä on nyt päivitetty joulukuussa, niin täällä on sitten analysoitu tätä artiklaa ja mainitaan näitä tapauksia. Ja sitten täältä löytyy vielä tällaiset kuin case law research reports. Eli suuri määrä erilaista aineistoa, joka voi tukea sitä tiedonhakua, niin löytyy täältä tuomioistuimen sivuilta. No, tänään ei mennä mitenkään näihin valituksiin, mutta niille löytyy tuota sit oma kohtaansa. Official text-kohdasta löytyy esimerkiksi tämä sopimusteksti. Sitten on nämä tuomioistuimen säännöt. Ja avaan nyt tuon European Convention on Human Rights, niin täältä kohdasta All Languages löytyy sitten näitä eri kieliversioita. Ja sitten tässä on esimerkiksi tämmöinen Educational Publication, mikä on European Convention a Living Instrument. Eli tosiaan silloin vuonna 50 ei varmasti osattu kuvitellakaan niitä kaikkia ihmisoikeuskysymyksiä, mitä tänä päivänä tuomioistuin joutuu sitten ratkaisemaan. Eli esimerkiksi näillä lisäpöytäkirjoilla on voitu tuoda sitten uusia käytäntöjä ja ylipäätään tuomioistuin ratkaisuillaan muovaa sitten tätä case law -puolta. Mutta tosiaan täältä official text löytyy sitten näitä aineistoja. No, tuomioistuimella on myös sitten kirjasto ja varmasti nyt tällä hetkellä, kun eletään kevättä 2021, niin siellä on varmasti rajoitteita päällä, mutta ihan vaan mainintana totean, että täältä pääsee tänne kirjaston omaan tietokantaan, että jos haluaa etsiä viitetietoja sitten ihmisoikeuskirjallisuudesta, niin että
mitä julkaisuja on sitten tuolle ihmisoikeustuomioistuimessa, niin tästä pääsee sitten katsomaan. Ja toki, jos löytyy sitten sellaisia kiinnostavia teoksia, niin meillekin voi laittaa sitten hankintaehdotuksia ja mahdollisuuksien mukaan pyritään sitten hankkimaan. Et katsotaan aina sitten se tilanne, mutta ilman muuta mielellään otetaan niitä hankintaehdotuksia sitten vastaan. Mutta täältä pystyy sitten hakemaan tietoa näistä kirjaston aineistoista. No, nyt ollaan käyty tätä tuomioistuimen kotisivua, niin voitaisiin mennä sitten tänne kohtaan Search Hudok, eli mennään tänne varsinaiseen tietokantaan. Ja täytyy sillä tavalla sanoa, että mun mielestä tämä on hyvin, hyvin monipuolinen ja tarjoaa lukuisia hakuvaihtoehtoja. Ja periaatteessa tästä pääsivuilta pääsee ihan hyvin suureen määrään erilaisia hakumahdollisuuksia. Tästä pääsee sekä tällaiseen yksinkertaiseen hakuun että sitten tällaiseen tarkennettuun hakuun. Ja jos nyt katsotaan aluksi ihan tätä tällä tavalla visuaalisesti, niin täältä oikealta ylhäältä löytyy tällainen perushaku, Simple Search, pikahaku. Ja täältä Other Languages-kohdasta voi valita sitten jonkun toisen kielen, jos haluaa toimia muulla kielellä kuin englanniksi. Täältä löytyy esimerkiksi sitten espanjankielinen hakuliittymä. Ja täältä Help-kohdasta näytän nyt, mitä sieltä löytyy. Elikkä täältä Hudok User Manual löytyy sellainen vajaa 40-sivuinen manuaali, missä on sitten hyvin tarkkaan kerrottu näistä eri hakumahdollisuuksista, että sieltä löytyy moneen hakuun liittyvään kysymykseen varmasti kyllä vastaus. Jossakin tapauksissa on sitten kysytty suoraan sieltä ihmisoikeustuomioistuimen kirjastosta, jos on ollut jotain sellaista, mitä ei tästä manuaalista sitten löydy, niin on joskus käännetty sitten kirjaston puoleen ja kysytty sieltä sitten apua. Mutta voin suositella näitä videoita, mitkä löytyy sitten tästä oikeasta reunasta. Eli tässä on tätä perushakua koskeva video ja sitten täältä löytyy tätä tarkennettua hakua koskeva video. Ja täällä Useful Links-kohdassa on sitten näitä, mitä jo katsottiinkin, että täällä on tämä Case Law Information Note. Sitten täältä löytyy myös tämmöinen Finding the Case Law. Ja sitten täällä oli tämä Admissibility Guide ja näitä Case Law Guides ja Case Law Research Reports. Tämän perushaun alapuolella on sitten tämä tarkennettu haku. Täältä vasemmasta palkista pystytään sitten valitsemaan. Jos mä klikkaan tästä Case Law, niin se valitsee silloin kaikki nämä täältä mahdolliset valinnat. Me pitäydytään nyt tänään tässä judgments, mitkä koskee suurta jaostoa ja jaostoa pääosin. Mutta täältä pystyisi valitsemaan sitten näiden tuomioiden lisäksi myös päätöksiä. Ja se, mikä tässä on kätevää tässä tietokannassa, että täällä on kunkin tällaisen tekijän vieressä on tämä kysymysmerkki, ja kun vie sitten kursorin siihen, niin se kertoo sitten, että mitä tästä kohdasta pystyy sitten etsimään. No, mennään sitten näiden tekijöiden alapuoleen. Täältä löytyy esimerkiksi nyt Press Collection. Joskus, jos on varsinkin joku uusi asia, niin voi mennä tämän lehdistötiedotteiden kautta, että etsii, mitä tietoa löytyy lehdistötiedotteista, niin siitä voi päästä sitten nopeammin kiinni asiaan, mutta toki siellä on sitten huomattavasti suppeammat nämä hakumahdollisuudet. Sitten tänne on tuotettu myös tällaisia eri aihepiirien tietokantoja, esimerkiksi Hudok Greta koskee ihmiskaupan vastaista toimintaa. Eli täällä on sitten erilaisia siihen liittyviä dokumentteja. Mutta palaan tuonne pääversioon. Näiden eri versioiden alta löytyy sitten näitä hakutarkentimia. Tämähän on sillä tavalla, että kun meillä on nyt täällä suuri jaosto ja jaosto oletuksena, niin
Ne on kaikki nämä hakutulokset on sitten jaoteltu tässä. Esimerkiksi kielen mukaan niitä löytyy kutakuinkin yhtä monta englanniksi ja ranskaksi. Sitten tässä on tämä tärkeysfaktori, eli miten tärkeä joku tietty tapaus on. Ja tärkeimpiä tapauksia ovat key cases, ja sitten sen alapuolella ovat tasot 1, 2 ja 3. Ja tässä nähdään, että määrällisesti eniten on noita alimman tärkeystason ratkaisuja, että niitä on sitten tässä nyt yli 32 000. Täältä pystyy sitten valitsemaan tiettyyn valtioon kohdistuvat ratkaisut, tapaukset, jossa tietty artikla on esillä, ja sitten vielä pystyy hienosuisemmin valitsemaan täältä, että onko rikottu tai ei rikottu tiettyä artiklaa. Tämä keyword-haku on sitten hyvin hyödyllinen monessa tapauksessa, että sieltä löytyy hyvinkin hienosyisiä hakumahdollisuuksia. No lisäksi täällä on sitten mahdollista hakea esimerkiksi tietyllä tuomarilla, tietyn tyyppisellä asiakirjalla. Voi valita vaikkapa viime viikon tai kuukauden. Ja lisäksi täällä on esimerkiksi näitä organisaatioita. Mutta hyvin tärkeä asia hahmottaa, jos tekee näitä hakuja tässä tietokannassa, on sitten tässä kohtaa. Eli täällä on tällainen sinisellä teksti criteria ja sitten on clear all. Eli usein jos se haku epäonnistuu, niin sitten on ehkä saattanut jäädä joku edellinen hakutekijä voimaan, niin mä yritän nytkin muistaa tästä clear all aina painaa, että poistan ne edelliset hakutekijät, kun aloitan sitten uuden haun. Mutta ne kertyy aina sitten ne valitut hakutekijät tähän yhteen pötköön, ja sieltä voi sitten valita vaikka vain yhden hakutekijän, minkä poistaa, ja kokeilee vähän sitten eri tavalla jaotella sitä hakutulosta. Tähän kohtaan tulee aina sitten se, että montako hakutulosta on tullut. Haun laittelu löytyy tästä kohdasta, ja tätä väkästä klikkaamalla näkee sitten, että täällä on oletuksena on tuo relevanssihaku, mutta voi valita sitten vaikka uusin päivämäärä tai sitten tämän tapauksen nimellä tai valtiolla. Täällä on myös hakemusnumero on sitten yksi hakutekijä, minkä voi valita. Tästä print-kohdasta voi sitten tulostaa, export-kohdasta voi sitten näitä hakutuloksia itselleen imaista ja pystyy niitä sitten käsittelemään. Tässä on myös sitten tuohon RSS-linkki. Mutta lähdetään nyt tekemään hakuja täältä. Mennään ensin tänne perushakuun. Ja kun mä ryhdyn kirjoittamaan tänne tällaista tekstiä kuin Broniowski, niin se ryhtyy tarjoamaan niitä olemassa olevia tapauksia. Ja valitsen nyt tästä tämän ensimmäisen ja painan Search. Nähdään, että se teksti siirtyy tänne tekstikohtaan, tänne Advanced Searchiin. Ja kun mennään tästä sitten alaspäin, niin nähdään, että siellä on tullut 13 hakutulosta. Ja nähdään, että esimerkiksi tämä ensimmäinen on julkaistu case reports, eli ne on nämä tuomioistuimen ratkaisukirjat. Niin, eli voidaan päätellä, että tämä on sillä tavalla tärkeä tapaus. Mutta tämän otin nyt oikeastaan sen takia esimerkkinä, että tuomioistuinhan on ruuhkautunut varsinkin viime vuosina, ja tavallaan tätä ruuhkaa purkamaan on sitten kehitetty tällainen pilottituomiomenettely, mikä tarkoittaa sitä, että kun tietystä maasta tulee paljon valituksia samasta aiheesta, niin luodaan tällainen pilottituomio, mitä pystytään hyödyntämään sitten näissä muissakin saman aihepiirin valituksissa ja niistä tehtävissä ratkaisuissa. Eli tämä Broniowski on yksi tällainen pilottituomio. Mutta näytän tästä nyt, tai itse asiassa menenpä nyt vielä tuonne, painan tuon clear all, eli poistan nyt nämä hakutekijät. Tästä löytyy tämmöinen sininen väkänen, mitä klikkaamalla voi sitten valita vaikka fraasihaun. Otetaan tuota nyt tällainen hakutermi. Ja nähdään, että sieltä tulee 236 hakutulosta.
Lisäksi tässä on all of these words, eli se hakee kaikilla näillä hakutermeillä any of these words, eli mikä tahansa näistä hakusanoista. Ja toisaalta tästä pystyy sit myös estämään sellaisia hakutuloksia, joihin liittyy tietty sana. Mä valitsen nyt tuonne ensimmäiseen riville sanan prison ja sitten tänne near these words valitsen, kirjoitan sinne violence, painan OK ja sitten search, niin nähdään, että se etsii nyt prison near violence, täältä tulee 126 hakutulosta. Näitä pystyisi täältä nyt sitten lajittelemaan vaikka maan mukaan. Nähdään, että määrällisesti eniten on Venäjää koskevia, toiseksi eniten on sitten Iso-Britanniaa. Ja täältä sitten nähdään, että artikla 3 on sitten 95 näistä hakutuloksista. Ja täällä on sitten tämä, onko rikottu vai eikö ole rikottu. Mutta todella niin kuin tällä yksinkertaisellakin haulla, että jos on tiedät tapauksen nimen ja osaat kirjoittaa sen oikein tuohon ilman kirjoitusvirheitä, niin ihan tästä perushausta saa sen sitten esille. No tässä Advanced Search on sitten hyvin monta erilaista hakumahdollisuutta. Voi tehdä tosiaan niitä tekstihakuja, case title, jos siellä kun katsottiin niitä maatietoja, niin siellä oli tällainen kotilainen and others, valitsen sen ja täältä tulee sitten 4 hakutulosta. Ensimmäisenä on tämä englanninkielinen, sitten täältä löytyy vielä muutama käännös. Mutta avataan se tuomio nyt tästä ja nähdään, että tämä on tosiaan valitus jätetty vuonna 2012. Sitten tässä on, että koskee artiklaa 2 substanssin ja menettelyn osalta. Tämä ratkaisu on annettu 17. syyskuuta ja siitä on tullut lopullinen sitten 3 kuukauden kuluttua. Ihan nyt virkastaan tässä on suuri tekstimäärä, mutta näette sillä tavalla, millainen tämä rakenne näissä on. Eli tässä kerrotaan, että ketkä on tätä asiaa ollut ratkaisemassa. Ja täällä on näistä, mitkä on tämän tapauksen olosuhteet. Et tosiaan tämä oli se Kauhajoen koulusurmiin liittyvä ratkaisu. Ja tässä on sitten taustatietoa. Ja sitten on, miten se asia on sitten täällä Suomessa edennyt. Tässä on mainintoja kansallisesta lainsäädännöstä. Ja sitten tullaan tähän ihmisoikeussopimuksen kohtaan, että alleged violation of Article 2 of the Convention. Ja täällä on sitten tämä merits-kohta, jotka liittyy näihin ratkaisuperusteisiin. Ja menen sitten tänne loppuosaan. Niin täältä for these reasons the court, niin tästä löytyy sitten nämä johtopäätökset, että täällä esimerkiksi todetaan, että äänin 6-1, there has been a violation of the substantive limb of Article 2 of the Convention. Täällä alapuolella on sitten partly dissenting opinion of Judge Ake, eli ihan kaikki tuomarit ei ole nyt sitten ollut yksimielisiä tässä asiassa. Tästä kohdasta pystyn suurentamaan tätä tekstiä. Tästä voi lähettää itselleen sähköpostilinkin ja tästä voi sitten tulostaa. Ja tästä löytyy PDF-dokumentti ja tässä on sitten Word-dokumentti. Mutta varsinkin jos sitten enemmän aikoo tehdä hakuja täällä tietokannassa, niin voi hyödyntää myös tätä case details-kohtaa, koska tästä näkee sitten sillä tavalla tiivistetysti, mitkä on ne olennaiset asiat tähän tapaukseen liittyen. Tuolla on esimerkiksi nyt tuo application number. Tässä nähdään, mikä on ollut tämä päätöspäivä. Ja sitten ne conclusions on sitten tässä jo tiivistetysti. Ja nähdään, mitkä artiklat siinä on sitten mukana. Eli näistä artiklojen merkintätavasta, niin jos tässä on 2, niin se tarkoittaa artiklaa 2. Jos on 2-1, niin se tarkoittaa artiklan kohtaa 1.
Sitten voisi olla myös sellaisia, että vaikka nyt 4 plus 13, niin se tarkoittaa sellaista, että 4 ja 13 artiklat. Jos tässä olisi P-kirjain tässä 2-1 edessä, niin se tarkoittaisi, se P2 viittaisi toiseen lisäpöytäkirjaan ja sitten tuo 1 tarkoittaisi sitten artiklaa 1, jos tällainen kuvitteellinen tilanne tässä nyt olisi ollut. Language Versions-kohdasta nähdään sitten näitä eri kieliversioita. Tämä on nyt englanniksi tämä ratkaisu, ja epävirallisia käännöksiä oli sitten näillä muutamilla kielillä. Sitten ne on koottu myös linkkejä eri maiden sivustoille, mistä pääsee sitten epävirallisiin käännöksiin. Jos katsotaan täältä Suomen osalta, niin siihen on nyt sitten otettu linkki Finlexiin. Nähdään, että tämä on nyt viimeisin aineistopäätös marraskuulta. Jos katsotaan tästä Suomea koskevat ratkaisut, niin täällä on nyt esimerkiksi tämä Case of NA versus Finland. Mutta todella se viralliset kielet on ne englanti ja ranska, että tästä nyt sitten on se englanninkielinen. Related-kohdasta löytyy muun muassa press releases. Täällä on nyt sekä englanninkielisiä että sitten ranskankielisiä aineistoja. Mutta palataanpas tuonne hakusivulle ja otan itse asiassa nyt vielä sen uudestaan tuosta. Niin laitoin sen nyt tähän Strasbourg case law-kohtaan, tämän kotilainen and others, tuo tapaus, mitä me äsken katsottiin. Eli tästä kohdasta pystyy etsimään niitä tapauksia, missä viitataan sitten tähän mainittuun tapaukseen. Eli tämähän oli tuolta syyskuulta, mutta nähdään, että siellä on kuitenkin sitten jo kolmisen tapausta. Muistetaan, että meillä on täällä tämä suuri jaosto ja jaosto valittu, niin nähdään, että tällä valinnalla tulee sitten kolme tapausta, missä on viitattu tähän kotilainen and others versus Finland. Rules of Court viittaa sitten tuomioistuimen sääntöihin. Tässä on hyvin hennolla harmaalla pohjalla tällaiset kolme pistettä, niin tästä klikkaamalla voi sitten valita näitä tuomioistuimen sääntöjä. Mäpä itse asiassa tein nyt vielä, mutta otetaan Clear All, että poistetaan tuo kotilainen others sieltä. Applicability-kohdasta, niin tähän voi kirjoittaa ihan tuossa täsmällisessä muodossa esimerkiksi artikla 8 applicable, mutta sitten täältä voi myös valita tästä kolmen pisteen kohdalta näitä eri tekijöitä. ECLI viittaa sitten European Case Law Identifier. Jos tietää sen, niin voi sitä hyödyntää. Conclusions-kohdassa voi käyttää esimerkiksi violation tai admissible termejä. Ja tämä res-num viittaa sitten resoluution numeroon. Eli tosiaan tämä on sitten ministerikomitean resoluutio. Ja jos tietää sen, niin sen voi kirjoittaa tuohon sitten. Voi tehdä aikarajauksia. Sitten voi etsiä sellaisia tapauksia, mistä löytyy eriäviä mielipiteitä. Tässä on myös mahdollisuus etsiä kansallista tai sitten kansainvälistä lainsäädäntöä. Tässä on myös tämä keyword-haku. Mutta voitaisiin sitä keyword-hakua katsoa täältä näiden vasemman reunan tarkentimien kohdalta. Tämä on täällä hieman ehkä huomaamattomasti. Tässä on näitä artikloja, niin tässä on more, ja sieltä kun sitten klikkaan, niin saan esille tällaisen rungon, mitä pystyy sitten avaamaan. Et esimerkiksi artikla 2, niin sieltä löytyy useita käsitteitä. Tässä on esimerkiksi kuolemanrangaistuksen osalta löytyy tarkemmin. Et Euroopan neuvostohan on, että jos on Euroopan neuvoston jäsenvaltio, niin sellaisessa maassa ei voida käyttää kuolemanrangaistusta, että se on niitä keskeisiä periaatteita.
Mennään vaikka tuonne artiklaan 14 syrjinnän kieltoon ja avataan täältä discrimination, niin nähdään näitä eri termejä. Täältä voi valita esimerkiksi religion, jos etsii sellaista aineistoa. Mutta todella tämä on hyvin tällainen hyödyllinen tiedonhaussa käyttää tätä hienosyisempää keyword-hakua. Täältä pystyy myös sit valitsemaan useammankin keywordin, jos klikkaa tuota tuon and, ja tästä pystyy etsimään sanahaulla tiettyjä asiakirjoja. Mutta nyt painan vielä varmuuden vuoksi tätä clear all, ja ajattelin, että voitaisiin nyt katsoa näitä Suomea koskevia ratkaisuja. Mun ei tarvitse tänne nyt laittaa mitään hakutekijöitä. Mä voin valita täältä suoraan state-kohdasta, klikata tuon more ja valita Suomen. Sieltä tulee 644 osumaa. Täällä on nyt englanniksi ja ranskaksi yhtä monta, 188 osumaa. Tein nyt niin, että valitsen tämän englannin kielen tästä. Jos haluaa olla ehdottoman varma, niin silloin ja haluaa saada kattavia hakutuloksia, niin silloin ei välttämättä kannata tehdä näitä kielivalintoja. Että varsinkin sit, jos on vaikka siellä kolmostason ratkaisuissa, niin ne ei todellakaan ole sitten sekä englanniksi että ranskaksi. Mutta periaatteessa mä nyt tällaisena hakuesimerkkinä tein niin, että mä valitsin tuosta nyt sen englannin kielen. Täällä on tämä relevanssioletus, mutta valitsen täältä nyt vaikka tuon uusimman. Ja se on tosiaan tämä case of kotilainen and others. Ja sitten löytyy tämä NA versus Finland ja sitten on case of SA Capital versus Finland. Tässä tämän rivin alapuolella on vähän tällaisella hennomman harmaalla näitä tavallaan sen case details tiettyjä osioita. Että ei ole pakko mennä tänne case detailsiin, että näkee tästä jo sitten, että mitkä artiklat siinä on keskeisiä. Mutta tässä kun meillä nyt tosiaan on valittuna Respondent State Finland ja menen sitten tästä katsomaan, että miten nämä muut tarkentimet ovat sitten asettautuneet täällä, niin nähdään, että suurin osa näistä hakutulokseen tulleista ratkaisuista on sitten kolmostasoa, mikä on sitten se matalin, kakkonen on keskitaso ja key cases oli nyt näitä merkittäviä tapauksia. Mä voisin tästä valita nyt vain ne key cases, jos haluaisin. No määrällisesti eniten on sitten osumia tähän kutosartiklaan. Sitten on kutosartiklan kohtaan yksi seuraavana. Ja sitten täällä violation ja noin violation kohdassa nämä on myös laitettu tähän määräjärjestykseen. Valitaan tuosta nyt vaikka nämä kutosartiklan kohta yksi. Ja nähdään, että siellä on nyt ne 64 hakutulosta, missä on sitten tätä kutosartiklan ensimmäistä kohtaa rikottu. Uusin näistä on vuodelta 2017. Mulla on tosiaan tuolla se valittuna. Ja kun mennään tästä sitten alaspäin, niin nähdään, että 2010 täältä löytyy sitten jo useampia tapauksia. Ja 2009 löytyy myös useita tapauksia. Tässä on nyt ihan merkittävää parannusta sillä tavalla tapahtunut, että tämän kuusartiklan ensimmäisen kohdan osalta ei ole tullut nyt viime vuosina useita tuomioita. Mutta näin pystyy sitten hyödyntämään näitä tarkentimia. No, sitten voitaisiin mennä katsomaan toi press collection näistä lehdistötiedotteista jo mainitsinkin. Ja tässä nähdäänkin, on nyt sitten court gives notice of case involving Alexei Navalny's imprisonment. Kurkataan sitä. Niin tämä on tosiaan eiliseltä.
Ja European Court of Human Rights has decided to give notice to the government of Russia on the application Navalny versus Russia, mikä on sitten tämä valitus on tältä vuodelta, ja tuossa on ne numerot. Ja tässä on sitten kerrottu näistä tästä tuomioistuimen kannanotosta. Muuten voisin, otetaan nyt se Navalny tähän hakutekijäksi ja katsotaan, että mitä muita lehdistötiedotteita. Täällä on nyt helmikuulta. Court has decided to grant an interim measure on behalf of Alexei Navalny, indicating to the Russian government to release him. Eli tähän tarkoitukseen tämä lehdistötiedotehaku on oikein mainio, mutta muutenkin, vaikka etsisi vähän vanhempiakin ratkaisuja, niin voi hyödyntää tätä lehdistötiedotehakumahdollisuutta. Mutta se, miten me tästä pääsen sitten takaisin tuonne perushudokkiin, niin on täältä Hudok Collectionin kautta. Mutta voin todella lämpimästi suositella, että useita hakumahdollisuuksia tästä löytyy, ja me ollaan nyt käyty näitä jonkun verran tässä lävitse, ja jos tulee kysymyksiä sitten jälkikäteenkin, niin voitte sitten palata. Mut nyt palaisin sitten vielä tuonne PowerPointin puolelle, ja tässä on vielä tämä artiklojen merkintätavoite tosiaan, jossa on lisäpöytäkirja 1 artikla 2, niin se on P1 väliviiva 2. Vielä muutama asia tässä kertauksena, eli sieltä tuomioistuimen sivuilta löytyy tämä user manual, missä on hyvät ohjeet sitten tiedon hakuun, sitten on myös finding and understanding the case law, ja sitten löytyy näitä videoita. Mutta ilman muuta lämpimästi voin suositella näitä keskeisiä kommentaariteoksia. Esimerkiksi Euroopan ihmisoikeussopimus, jossa on kirjoittajana muun muassa Pellonpää ja Pölönen, niin ilman muuta on hyvä tutustua siihenkin. Ja sitten on toiseksi esimerkiksi ottanut tämän entisen tuomarin Päivi Hirvelän ihmisoikeudet käsikirja EIT:n oikeuskäytäntöön. Meiltä löytyy sitten myös tällainen menskillerettihettäri Euroopan praksisen kommentaari Euroopan konvensuun on menskillerettihettärnä. Et ilman muuta kirjat on hyvä lähtökohta, kun lähtee tekemään tiedonhakuja, niin voin lämpimästi suositella esimerkiksi näitä teoksia. No, sitten ne, jotka haluaa tutustua tarkemmin tähän EIT-toimintaan, niin Rules of Court kertoo sitten, miten tämä tuomioistuin toimii. Näistä mainitsinkin jo, että on tämä video Euroopan ihmisoikeustuomioistuimesta, sitten on nämä fact sheet ja case law guides, ja ne, jotka haluaa sitten tutustua tähän valituksen etenemiseen, niin tässä on yksi linkki sitten siihen. Ja näitä erilaisia seurantamahdollisuuksia tuossa jo katsottiin, kun oltiin tuo tuomioistuimen sivulla. Ja yksi, mitä en ollut vielä maininnut, on tuo vuosikertomus. Eli tuomioistuimen vuosikertomuksenkin voi sitten ottaa esille ja katsoa, että mitä tiettynä vuonna on sitten tehty. Ja kirjastonkin kotisivuilla tässä jo käytiin. No, meidän rooli sitten täällä kirjastossa on se, että voitte lähettää meille näitä kysymyksiä liittyen Hudok-tietokantaan ja ihmisoikeustuomioistuimeen. Ja yleisperiaate meillähän on se, että 3 työpäivän kuluessa vastataan ja laajat toimeksiannot sovitaan sitten tapauskohtaisesti. Eli maanantaista perjantaihin 9.15 voi sitten soittaa tai lähettää sähköpostia. Et meidän kokoelmassa on sitten kirjallisuutta ihmisoikeuksista, ja jos on sellaista varastoaineistoa, niin siitä pitää tehdä varastonoutopyyntö. Et silloin kun kirjasto on sitten normaalisti auki, niin meidän palvelut on normaalisti käytettävissä.
Mutta oikeastaan tässä vaiheessa nyt kiittäisin ja toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa ja olkaa yhteyksissä, kun tulee kysyttävää.